kovinpä vähän sinäkin ajattelet äitiä ja isää. Mitä? Rupuatko sinäkin moralisoimaan? No minun puolesta voit luuta vaikka joka patjalla. Mutta luuletko sinä, että äiti jaksaa sinua enää kauan hakea? No miksi minusta anneta olla? Olen kuitenkin aikuinen mies. No iältäsi kyllä, mutta naisasioissa tunnut olevan huolettavien kirjassa. Veli, neuvo vaan. No, jokos mennään? No mennään. Jäähän, Olavi. Olisi vähän puhumista. Takapellalle, kun sitä ajetaan sontaa tänään. Pysy paikallasi. No aloitettako tuota jokirannasta? Mitä sinä oikein aiot? No käskyn jaollahan tässä kai ollut. Oletko sinä mies vai mikä? No miehen kirjoissa minä tähän asti olen kylillä kuulunut. Kuulkenutpä hyvinkin. Piikain aiot. Piioillekos mennä tuota lapsia laittamaan? Mitä? Älkäähän nyt isää. Minne nyt? No sinne pellolle. Sinä et mene minnekään. Tämä asia selvitetään nyt. No mitähän selvittämistä siinä on, jos aikuinen mies naisissa käy? Saatita naisissa käydä. Mutta tästä talosta ei ole käyty piikaletukoita naimassa! Eikö ole käyty naimassa? Ei ole. Kerta se on ensimmäinen. Entä jos tosiaan ota ja naiset piikaletukoita? Tuon kyllä otat takaisin. En. Otat. En. Näin kun näin. Jos sinussa on minun vertani, niin tiedät mitä tämä merkitsee. Tiedän. Olavi, ei isästä tarkoita. Tuossa on työpalkka. No pankaa takaisin. Ei minulle ole ennenkään kotona työpalkkoja maksaa. Hyvä on, jos on mitä omasta takaa. Hyvästi, isä. Jätä sanomatta. Olavi. Äiti. Minun täytyy lähteä. No, jos sinun täytyy, niin mene Jumalan haltuun. Muista kotiasi. Palaa. Hyvästi. Kotiin.